Moi. Ajatelkaa, aluevaalit on jo runsaan 2 viikon päästä ja ennakkoäänestys alkaa ensi viikolla. Kannattaa todellakin mennä äänestämään, sillä nämä ensimmäiset aluevaltuustot tekee erittäin merkittäviä linjauksia. Miltä pohjalta järjestetään sosiaali- ja terveyspalvelut asianomaisessa maakunnassa? Keitä ihmisiä valitaan keskeisiksi virkamiehiksi hoitamaan näitä asioita ja niiden johtamista? Aluevaalien alla on tullut erilaisia vaalikoneita ja vaalikoneyhteenvetoja. Hesarissa oli sellainen koko sivun uutinen, että kaikki muut puolueet kannattaa sitä, että enemmän rahaa annetaan sinne, missä on sairaampia ja pienituloisempia ihmisiä, paitsi Petteri Orpo. No, totta kai Petteri Orpokin ja kokoomuskin on sitä mieltä, että enemmän rahaa sosiaali- ja terveyspalveluihin annetaan sinne, missä ihmiset ovat sairaampia, iäkkäämpiä, pienituloisempia. Mutta ongelma on se, että Hesarin uutisesta sai semmoisen mielikuvan, että vasta tämän sosiaali- ja terveyspalvelu-uudistuksen myötä siirrettäisiin rahaa täältä, sanotaan rintamailta, tuonne maakuntiin, ja että nyt sitten Petteri Orpo vastustaisi tätä. Tästähän ei ole kyse. Kyse on siitä, että jo tänä päivänä, siis tänä päivänä, kuntien sosiaali- ja terveydenhuollon valtionosuuksien kautta siirretään miljardeja, siis miljardeja siirretään sosiaali- ja terveyspalveluihin sinne, missä ihmiset ovat sairaampia, missä ihmiset ovat iäkkäämpiä. Ja se on ihan oikein. Nyt oli kyse siitä, että pitääkö siirtää vielä tätä enemmän. Ja sitä näköjään muut puolueet suosivat, kokoomus ei suosi, koska myös täällä Helsingissä tai Turussa tai Tampereella on erittäin paljon sairaita, iäkkäitä, pienituloisia ihmisiä. Aluevaalien tiimoilta on käyty keskustelua maakuntaverosta. Sanotaan, että tutkijat kannattaa. No osa tutkijoista kannattaa, osa ei. Mutta ne, jotka kannattaa, niillä on teoreettisesti ihan hyvä argumentti. Eli se, että kun nämä maakuntaverotetut maakunnan asukkaat itse vastaisi maakuntaveron myötä kustannuksista, niin silloin heillä olisi kannustin pyrkiä huolehtimaan siitä, että palvelut tuotetaan tehokkaasti ja taloudellisesti. Eli tässä mielessä maakuntavero toimisi tällaisena kannustimena järkevään palvelujen tuottamiseen. Tämä on teoriassa oikein, mutta käytännössä tämä ei ole näin näissä syntyvissä uusissa maakunnissa. Nimittäin nekin, jotka ajavat maakuntaveroa, kannattavat sitä, että aivan valtaosa rahoituksesta tulee valtion kautta ja vain pieni osa tulisi tämän maakuntaveron kautta. Toiseksi on huomattava verotulojen tasaus, eli ei voi kuvitellakaan, että esimerkiksi Kainuussa tai Pohjois-Pohjanmaalla, missä on paljon iäkästä, sairasta väkeä, että siellä nämä maakuntaverot kerättäisiin kaikki sen maakunnan asukkailta, vaan tulisi joka tapauksessa olemaan huomattava tasausjärjestelmä, jossa muiden maakuntien asukkaat osallistuu sen maakunnan maakuntaverojen tuoton rahoittamiseen. Näin ollen tämä teoreettinen perustelu maakuntaverolle ei käytännössä toimi. Oleellista meidän kokoomuslaisten näkökulmasta on lisäksi se, että maakuntavero johtaisi väistämättä, siis väistämättä, verotuksen kiristymiseen ja nimenomaan työnteon ja eläkkeiden verotuksen kiristymiseen, koska maakuntavero perittäisi ansiotuloista. Miten niin väistämättä? No siten, että vaikka alkuun toimittaisi niin, että kaikilta lasketaan vaikka parilla prosenttiyksiköllä veroa, jotta parin prosenttiyksikön maakuntavero tulisi kaikkiin maakuntiin, niin entäs jatkossa? Mitäs sitten, kun joku maakunta korottaa omaa maakuntaveroaan tuntuvasti ja enemmän kuin kaikki muut maakunnat, niin tarkoittaisiko se muka sitä, että kaikilta ihmisiltä, kaikkialta Suomesta vastaavasti kevennettäisiin valtioverotusta tai kuntien verotusta? No aivan varmasti ei tarkoittaisi. Eli vähintään niissä maakunnissa, missä maakuntaveroa korotetaan, vähintään niissä maakunnissa tämä työnteon ja yrittämisen käytännössä ja eläkkeensaajien verotus kiristyisi. Sanomme tiukasti ei maakuntaverolle, joka ei ole teoreettisesti perusteltavissa ja joka väistämättä johtaa siihen, että ihmisten verotus kiristyy. Miten eri puolueet suhtautuvat tähän maakuntaveroon?
kokoomus vastustaa, vihreät ja vasemmistoliitto kannattaa. No entäs demarit ja kepu? No demarit omassa aluevaaliohjelmassaan kannattaa, mutta kun Antti Lindmanin pitää studiossa ottaa kantaa maakuntaveroon, hän ei kannata. Vähän sama kepun kohdalla. He kannattaa, mutta ei vielä nyt kannata. Heidän, siis kepun ja demareiden kannasta tähän maakuntaveroon ei ota kyllä kukaan mitenkään selvää. Maakuntaverohan ei ratkea näissä maakuntavaaleissa, se on täällä valtakunnan politiikassa päätettävä asia. Ja tässä onkin jännää, että vaikka tuolla studion äänestyksessä maakuntavero ei saa kuin vihreiden ja vasemmistoliiton yksiselitteisen tuen, niin silti nykyinen Marinin vasemmistohallitus on päättänyt maakuntaveron valmistelemisesta ja sitä koko ajan valmistellaan. Eli kyllä maakuntaveroa pukkaa. Ei muuta tällä kertaa. Moikka!